40, oikein 6 alas, 30. Vasen 6, alussa tolppa pidä, 20. Hyppy vasemmalta ja lyhyt oikein 4 tolppa, 230. Hae, vasen 4, tolpat kirraa, 30. Vasen 6 pitkä, yli, kirraa tolppa ja pikkunyppy. Ja oikein 6 pitkä lopussa eli 2, 140. Pitkä nyppy oikein laita ja vasen 7 älä, 20. Nyppy oikealta ja vasen 7 yli tolppa sido. Huomio 60, oikein 3. Liukas ja liukas älä, tolpat 100. Lyhyt oikein 9 yli 140. Huomio oikein 9, 60, risteys vasen 2, tolppa. Jatkuu. Vasen 8, 60. Oikein 3 pitkä kirraa, tolpa 70. Hae vasen 3, tolppa VC 80. Lyhyt vasen 4 pidä. Ja oikein 3 putoo tolpat. Lopu saada silta 80. Lyhyt oikein 5 tolppa. Ja nyppy vasen 4. Jatkuu. Vasen 8 yli vähän, 70. Nyppy oikealta. Ja vasen 4 kirraa, pidä. Ja oikein 2 pitkä, tolpat. 200. Maali 50.